Onni kaunis, kiitos Porin pääkirjasto, kiitos kun saamme käydä teille esiintymässä. Oli lämmin yleisö, lämmin tunnelma katossa, toivotamme jokaiselle kuulijalle hyvää joulun aikaa. Petteri Punakuono oli poro nimeltään, ollut ei loiste huono, Petteri menenämpään. Haukkuvat toiset illoin, majakaksi pilkaten, tuosta vain saikin silloin joulupukki aatteen. Aatto ilta pitkä on, taivas valoton. Petteri voi nenässään valon tuoda pimeää. Petteri siitä asti joulupukki kakiskoen, tuosta vain saikin silloin joulupukki aatteen. Kiitos sydämellinen, kiitos kaikesta jokaiselle kuulijalle ja sympaattiselle yleisölle. Ja jokaiselle yhteistyökumppanille, toivottaa komppa ja Ari. Meillä on lämmin tunnelma soittokunnassa. Kiitos, että pääsemme joka paikkaan soittamaan, missä aina kysyntää on. Kiireinen vuosi ollut, mutta tämmöistä on tämä musiikin arki. Jokaisen sykkeen sydämiin soitamme lämmöllä. Rauhaisaa joulunodotusta ja isämaan rakkautta. Ja hyvää itsenäisyyspäivää jokaiselle. Kiitos sotien veteraanit ja lotat, kun olette olleet rintamalla. Lämmin kiitos. Yhteistyö jatkuu. On hetki, jolloin tuuli uinahtaa. On hetki, asfaltilla kiiltää. Niin odottaa, kai sydän saa. Unelma on vaan. Enkeli taivaan lausui näin, miksi hämmästyitte säikähtäin. Mä suuren ilon ilmoitan, maa kansoilleen nyt tulevan. Kiitos veteranit kaikesta ja lotat, hyviä vointeja myös. Kiitos yhteistyökumppanit ja hoitokodit, missä käymme esiintymässä. Lämmin kiitos. Meillä on lämmin soittokuntatiimi. Me toivotamme jokaiselle kuulijalle hyvää joulun aikaa. Hyviä vointeja myös vanhoille soittokavereille. Ja ootte iloista porukkaa jokainen. Joulupukki, joulupukki, valkopartaa vanha ukki. Eipä taakkaa, paina selkää, käypä tänne, emme pelkää. Oothan meille karvanuttu, koppalakki karvanuttu. Täällä on myöskin kiltit lapset, silki silki lapset. Kiitos, kiitos, pienet lapset. Ootte ihania lapsukaisia. Toivotamme jokaiselle hyviä vointia, rakkautta, aikaa. Lämmin kiitos vielä kerran ja kiitos. Meillä on aina hyvä meininki aina soittokunnassa. Tervetuloa joukkoon mukaan soittamaan, jos kiinnostaa. Meillä on aina tila jokaiselle instrumentille. Molemmissa. Metallitehtaan ja veitsikossa. Tule vaan ilomielin ja ota ihasta kiinni meistä. Niin meillä on paikka soittaa iloista musiikkia laidasta laitoon. Tervetuloa joukkoon mukaan. Rakkaudesta musiikin säveliin.
tuo Ari Nurmi komppaa. Pieni polku metsän halki vie, alalle musteen, mulle onne on se onnen tie, ystävän retkien. Nähdään rakkaat ystävät kentillä, tai missä päin me liikutankin. Tervetuloa joukkoon mukaan. Päivälehdistä näette missä päin olemme. Tämmöstä se on. Lämmin kiitos. Moi moi. Hyvää jouluaika lapsiperheille ja jokaiselle. Hyvinvointia. Toivotamme jokainen tätä soittokunnasta. Heippa niin.